matka alkakoon. Mahtuhan se sinne heittämällä. Tilaa ihmettä. Peugeot. Nyt on valjastettu tämä meidän Peugeot-ratsu alle ja löytyy laukut kyytiin ja nyt on suunta kohti etelää, kohti Helsinki-Vantaan lentoasemaa. Kello on 22.20 keskiviikkoiltana ja meillä on nyt semmonen pään nousima, että me nyt yötä vasten öykästään tonne etelään ja me jouduttiin lähteä autolla nyt liikekannalle, kun meillä aamulla lähtee lento Helsingistä ja junia katseltiin. Ei passannut aikataulut lenton kanssa, ei huonostikaan ja sitten Finskin lentoja katsottiin tuosta Oulusta etelään, niin ei mitään järkeä niiden hintojen kanssa. Se niinkö unohdettiin hyvin nopeaa. Sitten päätettiin, että me lähdetään yötä vasten öykässeen Peugeotlla nyt sitten tonne. Tuossa lähtiessäni keitin termospullon täyteen oikein ärsyvät chuffeet, että sä oot tuossa matka-aikana niin vähän napistella kaffea, niin pysyy herreillä paremmin. Ja pikkusen on evästäkin mukana. Pikku purtavaa. Jaksaa painaa. Katsotaan, Anne voi olla, että se varmaan nukkuu tuossa matkan aikana. Minä on vanha rahtari, niin mä jaksaa ajaa. No mikään. Valvoo vaikka pari vuorokautta putkeen. On meillä sovittuna, että jos minä on niinku se ykköskuljettaja, jos mulla alkaa kovin väsyttää, niin Anne ainakin nukkuu nyt alkumatkasta ja jos mulla sitten alkaa tuolla aamupuolella väsyttää, niin sitten Anne ajaa. Mä sitten urvahan. Mutta luotto on kova, että Tuomas jaksaa painaa. Tervetuloa videoille mukaan! Me ainakin tullaan nauttimaan tästä lomasta. Tätä on odotettu pitkä. Ai. Nyt on Peugeot kuljettanut meidät tänne kentän kulmille. Me ajettiin auto tähän lentoparkkiin ja tästä on bussikuljetus sitten tonne kentälle. Ja me oottelemme nyt tässä odotustilassa, että se onnikka tulee tuolta ja vie meidät sitten tonne kentälle. Meni matka kyllä tosi hyvin. Anne nukku. Sieltä korsaus kuuluu aina välillä, kun se puotteli menemään ja minä ajan työnnättelin tulemaan ja ei edes väsyttänyt yhtään. Siinä laheen jälkeen, niin siinä kerran haukottelin, mutta muuten niin jaksoi ajaa ihan ei mitään. Kyllä se kun oli termospulloninen kahvia, niin hyvin jaksoi. Meillä on hyvin aikaa, me lähdettiin niin hyvissä ajoin, että ei tule kiirettä. Se on niin ressaavaa, jos tulee kauhea hoppu ja hätä. Nyt on tultu turvaselvitysten läpi ja ollaan tultu tänne portti numero 15 ja siellä taulussa lukee Teneriffa ja sinne Norvegianin siivillä, niin lähemmä sitten kohta siirtymä. Kaikki on mennyt tähän mennessä oikein loistavasti. Tuolla oli tää on niin automatisoitu tää touhu. Check-in tehtiin ihan niinku itse ja heti tuolla aulassa, kun tultiin sisään ja sitten työnnettiin ne laukutkin sinne vaan liukuhihnalle ja piipattiin vaan siitä ja painettiin, että kyllä kaikki on ok ja sinne se nielas Molokin kittaa sen meidän laukin. Toivet on korkealla, että sitten tuolla Teneriffalla, kun tullaan konheista ulos, niin sieltä löydämme sitten meidän laukun. Make sure your old mask is properly secured before helping others. This aircraft lähtään tulemaan alas. Kauhea kun ottaa mahan pohjasta.
äärellä. Nousut ei oo mitään, mutta nää laskeutumat, nää ei oo ikinä. Mä en ikinä tykkää näistä. Ja näihin varmaan totu ikinä. Mutta niin lento on mennyt hyvin, ei oo ollut mitään. Varmaan kokosta ADJ-aita. Varmaan jossain täällä se meidän hotelli. Voi olla. Kyllä mä syyttänyt välillä melko raakasti. Yritin nukkua, mutta ei oikein tullut sitä nukkumisesta mitään. Sitä koira unta. Kohta tullaan tonttu. Oli suomalaiset lentäjät. Noniin, ja jarrua päällä. Veleekö sitä jytiin? Vielä ei voisi. Oi, jarruttaa. Kerta kaikki, että jarruttaa kovasti. Nyt ehkä voiko jo sanoa, että ollaan turvallisesti maassa, vaikka rullataan vielä melko vauhtia. Näin olemme saapuneet Teneriffan kamaralle. Tervetuloa. Ollaan nyt täällä Hullunmyllyn luona, eli tää laukulinjalla ja odotellaan, että saadaan bagit. Eihän meillä ole tuolta yksi laukku tulossa, niin tässä ollaan tarkkana kuin ketun pesällä, että eikö se tuolta tipahtaa, niin saman tien tartutaan kiinni siihen niin kiinni kuin leipää ja sitten hyökätään tuohon onnikkapysäkille tuonne pihalle ja me sökötellään sitten linjurilla niin tuonne kylille. Tästä ei ollut, muistako yhtään paljon oli matkaa? Yli 15 kiloa, mutta nyt kun me laskeuduttiin tuosta, niin minusta se kyllä vaikutti, että sitä voisi olla paljon vähemmän. Mitä olet itse mieltä? No mä arvioisin, että se on about se 15 km, mitä täältä tulee tuonne hotellille. Se vaan näyttää äkkinäisen. Okay. Mennään sitten linja-autolla. Niitä menee hyvin noita linja-autoja. Sitten helppo katsoa tuosta Google Mapsista, niin näkee sitten kun tekkää vaan sitä pysäkkiä, että mitä busseja siitä menee ja minne päin ne menee ja milloin ne tulee ja näin poispäin. Äärettömän helppo ja hyvä. Ja sitten mennään sitten sillä sinne kylille ja sieltä bussiasemalta tuli sitten 300 metriä meidän hotellille kävellä. Tämmönen olisi nyt meillä blään. Ja nyt niin päästiin tänne hotelliin. Ihan niinkö majoittuin jo. Kävi niin hyvät säkä, että kun me tultiin tänne tuohon respaan, niin se oli 5 minuuttia vielä tuo lounas oli vielä siinä 5 minsaa vielä tarjolla, niin sehän se heppu siitä respasta sanoi, että painakaahan syömään, että kuitenkin nälkä. Mehän kerittiin käydä Puraseen siinä. Sitten niin käytiin viemässä kamat tonne huoneeseen. Sitten kun meillä niin on niin sanotusti semmonen ranneke, millä me päästään kaikkiin laitteisiin, eli meillä on all inclusive, niin sitten tässä on tämmönen allasalueella niin tämmönen ravintola, niin tuosta käytiin hakkeen kaffet ja limpparit, niin ruoan päälle niin maistuu tämmönen. Siellä oli jotain keksiäkin, paakelsia mukaankin. Pimpan pää. Biskettiä eikä paakelsia. Jaa. Kaffe on hyvä. Onko susta? Joo. Vetäisiin jo huivia. Hotelli vaikuttaa kyllä tosi kivalta. Ja ruuatkin, tuo niin ensivaikutelman ruuista, niin hyvä. Tää nyt ottaa ihan chillisti tämä päivä, että niin on kyllä niin töttöröä olo, että ei mitään järki. Ja varmaan käydään tuossa sitten vähän katsellaan tätä hotellia ja sitten ollaan joku aikuistenkin allasosasto jossakin. Käydään katsoa se ja sitten todetaan spaata ja kuntosalia ja tämmöstä. Niin ei mitään näin jumppaamaan lähetä, mutta huomenna kyllä käydään vetää se reeni tuolla. Katsotaan minkälaiset reenit siellä saa tehtyä. Se ei voisi käydä katsoa sitä, että minkälainen se on. Niin, se ei mikään häävi oo, mutta niin, kunhan siellä nyt jotain saisi tehtyä. Niin vois käydä sitten vähän käveleskelee tuolla ja kattele ylipäätään tuolla lähettyville, että mitä tuolla näkyy. Tää tuulee kohtuu
viiliästä. Monentako meillä Aurinko olisi paistaa. Syöntiä sitä aina ootet. Niin on kyllä todella mukava fiilis olla täällä. Toivottavasti ei huomenna tuulla. Niin. Kelit on mitä on. On täällä paremmat kelit mitä kotona, se on ihan saletti. Jep. Yes. Hyvää perjantai huomenta. Kello on nyt täällä vähän ennen 7 aikaa. Mä heräsin. En tiedä monelta sä heräsit. Heräsin jo 6:30 aikaa. Okei. Okay. En minä muista. No, kuit ei. Niin täällä alkaa pikkuhiljaa päivä valkenee ja mä ajattelin lähteä käymään pikku aamulenkillä nyt ennen aamupallaan. Herätään vähän sen ja käydäänkö tuolla oikealla puolella? Niin aamut jumppa. Ois makia. Ei tullut uikkareita mukaan. Ois mukava käydä sitten niin aamulenkin jälkeen niin mereissä uimassa. No ois kyllä. No. Harmi ettei otettu. Muistaapa vaikka huomenna aamulla. Yllättävän lämmin. Niin mä ajattelin, että olisi ollut viiliän, mutta ei täällä ollut. Joo. Mä kävin silloin aamulla tuossa parvekkeella, kun heräsin, niin tunnustelin, että ei täällä mikään kovin kylmät. Aivan tarkeni ja näin tein paita päällä. Mutta niin, otetaan pikku reippailu tähän aamuun, niin pysyy freshinä. Täällä tosiaan niin siellä ukkelit aloittelee aamutoimijat. Lastailla juomia ravintoloihin roudat näin. Ei oo Oulussa vielä näkynyt tommoista autoa. Tuommoista kokisrekkaa. Niin. Kokisrekkahan siellä silloin kerran Kaakkurissa kävi pyörähtämässä siinä sittarilla ja tei tommosta. Siellä oli hirviä jono. Ruuhkat motorilla. Niin, oliko ne jakoo niitä? Mitä ne jakoo niitä? Päin joita ilmaisia ämpäreitä. Ei ollenkaan hassummat maisemat juosta. Täällä on ranta lanattu. Tosi paljon aamulenkkeilijöitä. Se on hyvä. Ihmiset liikkuu. Me lähtää syömään aamupalaa. Meillä tuli semmonen puoli tuntia. Osan matkaa käveltiin ja osa juosta. Tuossa on tuolla näkyy meidän hotelli. Yes. Aamupalasta tämmönen pikku tsekkaus. Siinä olisi monennäköistä leikkelettä. Tästä löytyy juustoa ja täällä on sitten pekonia ja täällä joku paistaa lättyjä. Siihen ilmeisesti saa jotkut täytteet tosta valita sitten. On joo, kyllä. Siinä on monenlaista täytettä. Kyytipojaaksi. Täällä on tämmösiä. Täällä on kokkelia ja makkarota ja täällä on sitten vähän kasvispuolta ja tuolla on sitten hedelmiä. Hyvän näköistä hedelmätä. Etelähetelmätä. On herkullisen näköistä sämpylätä. Täältä löytyy nämä jogurtit ja murot ja siinä on monennäköistä litkua noiden appejen päällä. Täällä on smoothieita ja onko ne mehua? Täällä oli tämmönen mehu ja kaffeautomaatti vielä. Ai et tuosta kunnon bluröt hakia vielä. Lämmintä
tättärää. Tuossa aamulla silloin aamupalan jälkeen niin käytiin tuolla rannalla ottamassa vähän arskaa. Tuuleskeli sen verran, että niin tultiin sitten tänne hotellialtaalle ja täällä on ihan viimpan päällä. Täällä ei pääse niin tuuleen. Niin nyt tuossa otettiin muutama tunti aurinkoa ja lähdetään käymään syömässä. Buenas tardes. Nyt on niinku lounasaika ja minähän otin nyt tämmösen pikkusen skibon niin tässä jotain kasvishässäkkää. Holeslav-salaattia. Mitä salaattia? Holeslav. Holeslav-salaattia. Aivan uusi juttu mulle. Hei. En kyllä tiennyt, että tätä salaattia sanotaan Holeslav-salaatiksi, mutta kuitenkin. Otin sitten tuolta, me otettu aina täällä sille, että otetaan noita kasviksia ensin ja otin tuolta salaattia, monennäköistä pöperöä ja sitten täällä on juustoja, ai että mä niin tykkään noista juustoista, sinihomejuustoa ja kaikkia muita herkkujuustoja. Ai että. Täällä alkaa nyt syömään ja sitten seuraavana siirtyä tonne lihapuoleen ja mereen eläviin. Täytetään ensin näillä vähän mahaa, niin sitten syödään protskua sen jälkeen. Illalla sitten käydään salilla. Näin on päätetty. Ja nyt mä alan äpöstellä. Syö oikein hienosti. Sano, että hei, sulla on väärinpäin. Ei edes ole. Isoja salaatteja. Nyt on päivä edennyt siihen pisteeseen, että ollaan menossa saliin. Lähdetään vetää sen kunnon reenit tuolle gymille. Saatte nauraa porukalaisten kohta tuolle meidän kuntosalille. Kuinka surkia se on. Eli siellä niin ihan reenit saa tehtyä, mutta ei tää mikään huippupaikka. Kattokaa. Täällä on talia. Sitten tuolla on jotain pyöriä, juoksumattoja, cross-trainereita. Aivan jäätävä penkki, kattokaa. Ihan vimpan päälle. Tommonen pikku haarukka. Jai. Sieltä löytyy pikkusen käsipaino ja isän käsipaino oikeat 14 kiloa. Kyllä täällä treenit saadaan pidettyä. Vaatii vaan luovuutta. Tuo oli loppuviimein tuo talja tuolla, niin se oli yllättävän monipuolinen. Siinä luovuus alkoi kukkimaan, kun on näin rajalliset nämä vehkeet täällä. Niin tuolla pystyy viimeksi yllättävän hyvin tekemään. Mulla oli tänään ajatus, kun on saanut noihin jalkoihin niin paljon liikennettä, niin mä teen tänään vaan yläkroppaa. Kevyttä rautta. Tää tehdä pitkiä sarjia, että saa vähän tuntuma, kun loppuu pakasta painot kesken. On käyty salilla tuossa jumppaamassa. Oliko hyvä treeni? Joo, ihan hyvä. Vaikka oli köyhä sali, mutta... Voitaisiin ottaa tuosta baarin puolelta niin juomat. Meillä oli pikkupullo vettä vaan tuolla ja otettiin me juomat tästä mukaan ennen kuin mentiin tonne, mutta niin vähän äkkiä ilmasta. Oli aivan älyttömän kuuma tuolla sali. Oli siellä ilmastointi, mutta niin ei se tuntunut olevan riittävä. Tää ottaa tästä nyt vähän juotavaa. Täällä tuo raanavesi, hanavesi niin on kyllä niin myrkykkää makuusta. Myrkykkää hörpöttimen makuusta. Ihan kauhia. Ottiin tommoset Zero Cola ja
chufe, niin palkkariksi sinne tuon treenin päälle. Viimeisen päälle palauttavaa tavaraa. Tässä niinku protskut kohilla. Ainakin melkein. Se olisi olla vähän tujumpaa tuo chufe, mutta niin. Eli se menee paremman puutteessa. Laittavat näihin juomiin niin sitruuna chiipaleet